moi. Vapaissakin maissa on eri aikoina erilaisia asioita, joista ei ole sopivaa sanoa totuuksia ääneen. Mun nuoruudessa Suomessa se oli tietysti Neuvostoliitto. Ei saanut kertoa, minkälainen hirvittävä kommunistinen diktatuuri se on. Ei saanut kertoa, että Neuvostoliiton ulkopolitiikka oli militaristista ja imperialistista. Päinvastoin innokkaimmin eteenpäin pyrkivät poliitikot ja muutkin suomalaisen eliitin jäsenet kehuivat Neuvostoliiton rauhanaloitteita ja Neuvostoliiton rauhanpolitiikkaa. Mitäs asioita tämän päivän Suomessa on semmoisia, mitä ei saa sanoa ääneen? Olisiko Venäjä? Kun Neuvostoliitto perustui valheelle, siis valehdeltiin omille ja maailmalle ja terrorille, niin tämän päivän Venäjä perustuu yhä enemmän myös valheelle ja myös terrorille. Mainitaan vaan vaikka nimet Skripal ja Navalny. Saako tämän päivän Suomessa sanoa, että Venäjä perustuu valheelle ja pitkälti terrorille? En tiedä, saako sanoa. Mutta kun en ole varma, että saa sanoa, niin sanon. Siis Venäjä perustuu pitkälti valheelle ja terrorille. Kokoomuslainen kaupunginvaltuutettu Helsingissä Otto Meri meni sanomaan ääneen Twitterissä sen, että niin kauan kun ilmasta ruokaa on tarjolla, niin kauan syntyy myös leipäjonoja. No tämähän herätti tuolla somessa hirvittävän vastalauseen satoja viestejä, joissa tämä väite tyrmättiin. Mutta tämähän on tosiasia. En millään tavoin kadehdi niitä leipäjonossa värjötteleviä ihmisiä. Ne on todella köyhiä, usein sairaita, usein yksinäisiä. Ja sanon, että tämä hyväntekeväisyystyö, missä ruokaa tarjotaan, se on tosi tärkeää. Itsekin arvostan Hurstin tekemää työtä niin paljon, että olen useamman kerran ollut mukana Hurstin köyhien joulujuhlassa osoittaakseni arvostusta Hurstin työlle. Mutta totuus on se, että kun ilmasta ruokaa on tarjolla, sille syntyy myös kysyntä. Sen tietää vaikkapa jokainen poliitikko, joka on järjestänyt grillimakkaratarjoulua tai lihakeittotarjoulua vaalimökin viereen. Kuinka kohan korkealle ne sosiaalietuudet pitäisi virittää niiden mielestä, jotka uskoo, että se ratkaisisi tämän asian? Kun eläkkeitä korotettiin, niin vähenikö eläkeläisten määrä leipäjonossa? No ei todellakaan. Kun perusturvaetuuksia korotettiin, vähenikö? No ei todellakaan. Onneksi Hesarissa tänään oli toimittaja Teemu Muhosen erinomainen analyysi, jossa yksi meidän johtava sosiaalipolitiikan tutkija Juho Saari myös sanoi, että kun on tarjontaa, niin syntyy myös kysyntää. Toivottavasti tästä huolimatta Juho Saari saa viettää uuden vuoden ihan rauhassa. Tämä on vain sellainen totuus, jota ei haluttaisi, että Suomessa sanotaan ääneen. Näillä sanoilla kaikille oikein hyvää uutta vuotta. Ei muuta. Moi!